Nämä Helsingin kulmat ovat tuttuja liikemies Peter Frykmanille. Tänään hän saattaa pistäytyä täällä Loistohotellin ravintolassa lasillisella. Ennen tässä toimi Kansallisosakepankin KOP:n pääkonttori. Ja täällä kirjoitettiin kaikki koodikauppoihin liittyvät sopimukset. Joo, täällä ja sitten Aleksanterin kulmassa. Peter Frykman oli 90-luvulla liikemiesjulkimo, miljonääri, joka ei peitellyt varallisuuttaan. Niin sanotuissa kourikaupoissa Frykman haali KOP:n rahoittamana sen kilpailijapankin SYP:n osakkeita. Pankkitarkastusviraston puututtua KOP:n osakekauppariskeihin pankki heitti Frykmanin tylysti pelistä ulos ja tilitti tälle noin 53 miljoonaa osakemyyntivoittoja. Näistä voitoista alkoi Frykmanin kujanjuoksu, joka vei hänet vankilaan ja joka jatkuu edelleen. Aika linnassa oli pitkä. 3,5 vuotta. Frykman on jo vuosia kertonut tarinaansa siitä, miten häntä on kourikauppojen jälkeen kohdeltu kaltoin. Uskottavuus on ollut vähissä, mies kun on talousrikoksista tuomittu. Nyt Frykman on saanut joillekin väitteilleen tukea hänen tapaukseensa perehtyneiltä veroasiantuntijoilta, emeritusprofessori Edward Anderssonilta ja eläkkeellä olevalta verotarkastaja Tenho Tikkaselta. Tässä on menetelty tavalla, joka ei ole ollut oikein kunniallista. Lyhykäisyydessään tässä erittäin riitaisessa asiassa on kyse tästä. Frykmanin saatua kourikaupoista noin 53 miljoonaa markkaa voittoa, verottaja vaati hänen yhtiöltään panttia näiden osakevoittomiljoonien tulevien verojen maksamiseksi. Verot olivat noin 32 miljoonaa markkaa, niitä vastaan jo vuonna 1991 ulosmitattu omaisuus, ilmeisesti niilläkin hinnoilla jo arvokkaampi. Kesti kuitenkin melkein 10 vuotta ennen kuin Frykmanin yhtiöiden konkurssipesät ja verottaja suurena velkojana ryhtyivät ja pääsivät todenteolla realisoimaan ulosmitattua omaisuutta, pörssiosakkeita ja kiinteistöjä. Alkuperäinen verovelka, niin sehän on koko ajan siellä taustalla kasvattanut tuota verovelkaa, kun se alkuperäinen 32 miljoonan markan verovelka, siitä on edelleen jäljellä 14 miljoonaa markkaa, mikä kyllä on uskomaton juttu. Että uskomattomaksi voisi sanoa myös Peter Frykmanin toimintaa pantatun omaisuuden suhteen. Toisaalta Frykman on pitkään taistellut monin keinoin omaisuutensa realisoimista vastaan. Myöhemmin hän on sitten päivitellyt, miksei ulosmitattua omaisuutta ole pakkohuutokaupattu ja veroja maksettu. Sittemmin Frykman on saanut myös rikostuomion kiinteistöomaisuutensa piilottelusta. Entistäkin erikoisemmaksi tapaus Frykman meni vuonna 2000. Frykman nosti tuolloin jättimäisen vahingonkorvauskanteen valtiota, verottajan edustajaa ja tytäryhtiöidensä konkurssipesiä vastaan. Frykman katsoi näiden aiheuttaneen vahinkoa, koska veroja vastaan asetettua panttia ei ollut realisoitu eikä näin ole veroja maksettu. Ulosmitatun omaisuuden arvo oli tässä vaiheessa ilmeisesti selvästi korkeampi kuin alkuperäinen vero. Verottaja päättikin yllättäen, että tämä Frykman Oy:n nostama yli 70 miljoonan markan vahingonkorvauskanne voidaan laskea yhtiön tuloksi ja päätti verottaa yhtiötä siitä. Tämä on erittäin omituista. Siis Frykman nosti vahingonkorvauskanteen ja sillä hän ei ollut minkäänlaisia edellytyksiä menestyä ja se hylättiinkin kaikissa oikeusasteissa. Mutta tästä huolimatta, niin heti kun vahingonkorvauskanne oli nostettu, niin konkurssipesä ja verohallinto, jotka hoitivat tätä konkurssipesää, päättivät tulouttaa sen vahingonkorvauskanteen koko määrän, mistä syntyi hurjan suuri verovelka. Tapaus johti siihen, että konkurssiin joutuneen Frykman Oy:n pesässä verottaja oli valvomassa tätä hyvin epävarmaa saatavaansa. Muun muassa tämä taas johti siihen, ettei pesästä, jossa oli siinä vaiheessa rutkasti rahaa, edelleenkään saatu jäädytettyjä varoja tuloutettua eteenpäin, jotta alkuperäisen kourikauppojen osakemyynnin voittoverot olisi saatu maksettua verottajalle. Frykman itse katsoo, että tämän viivästyksen johdosta hän joutui vankilaan. Jos olisivat myyneet ja sen esimerkiksi sen rahan, mikä jo oli tilillä, tilittäneet valtiolle, vuonna 2000 syksyllä, niin ei tietenkään mulla olisi voinut 7 vuoden tuomiota tulla, koska ei olisi ollut velkaa eikä velkoja.
Frykman Oy:n konkurssipesän hoitajien mukaan rahoja verojen hoitamiseksi ei pesästä voitu antaa, koska pesänjako oli hyvin riitaisaa. Muun muassa Frykman itse halusi pesästä huomattavia summia. Pesänhoitajien mukaan Frykman lisäksi vaikeutti rahanjakoa erilaisilla oikeuskanteilla. Yksi esiin nostettu kysymys tässä kourikauppojen jälkiselvittelyssä on se, että mitä tai keitä pankkien välienselvittelystä eli kourikaupoista ylipäätänsä olisi pitänyt verottaa. Vero-oikeudellisesti, kun ottaa tämän Frykmanin aseman, on mielestäni virhe siinä, että on lähdetty tähän rikoskäsittelyyn hänen osaltaan. Ja nyt on otettava huomioon se, että tämä kaikki tapahtui pelkästään KOP:n omista toimista. Kaiken tämän 20 vuoden, kymmenien oikeusprosessien, vajaan 2 miljoonan euron pesänhoitopalkkioiden ja Frykmanin itsepintaisen viivytystaistelun ja asioiden vaikeuttamisen jälkeen ollaan tässä. Alkuperäistä 32 miljoonan markan veroa ei ole vieläkään kokonaan maksettu, ja Frykmanin omaisuutta pakkohuutokaupataan edelleen. Yksi on, mistä mä voin olla katkeran, on se, että äitin asunto myytiin.